Oikein hyvää lauantai-ilta MTV:stä. Meillä on näin heti aluksi ohjelmamuutos. Valitettavasti Ritari S jää pois, koska materiaali ei ehtinyt ajoissa maahamme. Sen sijaan tapaamme kivat, hauskat ystävämme dynastian maailmasta. Öljy-yhtiön juhliin saapuu tänään värillinen kuokkavieras, joka... Meillä on nyt toinenkin ohjelmamuutos. Valitettavasti dynastia jää pois, koska beta-kasetit juttuivat tulliin. Sen sijaan tapaamme hurjat, rankat pojat Miami Viceilta. Mitä tehdä, kun rannalta löytyy 300 naista, joilla... Meillä on nyt kolmaskin ohjelmamuutos. Miami Vice jää pois. Sen sijaan tapaamme hassun hurjan ystävämme Hannu Karpon, joka... Voi